Ja me ollaan yritys, joka on erikoistunut katuvalojen ohjausvalvonta- ja huollonseurantaratkaisuihin. Me toimitetaan katuvalojen ohjausratkaisuja kunnille ja kaupungeille, jotta he pystyvät paremmin ohjaamaan ja koordinoimaan sitä omaa katuvaloinfrastruktuurinsa ja valojen palaamista. Saatiin tietoon tämä C2 systeemi ja heidän kanssa sitten on neuvotteltu ja päästy siihen tulokseen, että heidän systeemillä lähdetään menemään eteenpäin. 72 näitä keskusta, mitkä nyt muutetaan. Yhden ohjausyksikön asentaminen katuvalokeskukseen vie noin 2 tuntia, joten yksi mies asentaa niitä paikalle semmoisessa 3-4 ohjausyksikköä päivässä. Varsinainen järjestelmä on käytössä sitä mukaan, kun jokainen ohjausyksikkö menee paikalle, eli heti sen jälkeen, kun se on asennettuna sinne, niin asiakas pystyy käyttämään niitä omia katuvaloratkaisuja internetin kautta. Valojahan pystyy sitten ohjaamaan ihan sen tarpeen mukaan, joko määrittämään sen, että mikä vaihe milloinkin halutaan palaavan, milloin sammutetaan. Jos on jännitteen alennin käytössä, niin pudotetaan jännitettä, saadaan säästöjä siinä. Voi olla sitten jotain muita ohjauksia siellä, mitä halutaan kanssa käyttää näiden samojen ohjausyksiköiden kautta, kuten esimerkiksi vaikka portaikkojen lämmitystä tai jos on jotain kohdevalaistuksia, niin omia ohjauksia sille. Se on ihan sen mukaan, mikä se varsinainen asiakastarve on. Ja luontokin kiittää siinä, että tulee puhasta energiasäästöä. No ensinnäkin tämä investointipuoli, että se saatiin järjestymään sillä lailla, että meillä on kuukausierät, meidän ei tarvitse investointirahaa erikseen siihen laittaa ja se, että laskennallisesti osoittautuu, että 4,5 vuodessa tämä siihen sijoitettu raha tulee takaisin säästöinä. Säästöthän tulee näistä energiasäästöistä ja ohjauksen säästöistä, kun valoja vähän himmennetään ja tällä systeemillä saadaan osa valoista pois yön ajaksi ja mahdollista käyttää jopa kännykän kautta. Ja sitten tämä huoltosysteemi, me odotetaan, että me saadaan myös sieltä puolen säästöjä sitä huoltosysteemistä, kun täältä tulee se tieto sitten suoraan vaikka kännykän kautta huoltajalle, että mitä vikoja siellä on. Huollon puolella ne säästöt tulee sitten myös siinä, että enää ei tarvitse etsiä niitä, että missä on se palannut lamppu, vaan se järjestelmä kertoo itse, että esimerkiksi vaikka tämän katuvalokeskuksen alla on 2-3 palannutta lamppua. Ne voivat etänä kännykästään sytyttää valot, sen jälkeen vaihtaa mitä lampuja pitää vaihtaa ja etänä jälleen kännykästään sammuttaa ne valot. Ja nyt jos ne onnistuvat unohtamaan sen sammutuksen, niin tunti sen huoltotoimenpiteen jälkeen logiikka sammuttaa automaattisesti valot pois. Helppo ja yksinkertainen käyttää.